Tervetuloa Nordean pankkimuseoon, tai oikeastaan suomalaisen liikepankkitoiminnan museoon, sillä aiemmin toimineista suomalaisista liikepankeista suurin osa on yhdistynyt nykyiseen Nordean tavalla tai toisella. Pankkimuseo sijaitsee Yhdyspankin vanhassa pankkitalossa. Talo valmistui vuonna 1898, arkkitehtinä toimi Gustav Nyström. Rakennuksen julkisivu on luonnonkiveä. Ja sanotaan, että tämä rakennus on ensimmäinen liiketalo Helsingissä, jonka julkisivumateriaalina luonnonkiveä käytettiin, ja tämä talo muutti Helsingin arkkitehtuuria. Tämä rakennuksen julkisivu on Hangon punaista graniittia. Julkisivussa on myös 11 Walter Runebergin reliefiä, jotka kuvaavat suomalaisia elinkeinoja, ja siten ne viittaavat liikepankin toimintaan. Heti talon valmistuessa rakennus sai runsaasti huomiota sen takia, että talo oli mahtipontinen ja suurikokoinen. Tuohon aikaan oli perusteltua, että pankki panosti rakennuksen ulkonäköön, sillä se oli tapa osoittaa, että pankki on luotettava ja vakavarainen. Erityistä huomiota sai myöskin holvi, jossa nykyään sijaitsee pankkimuseo. Rakennus toimi pankkina vuoteen 1936 saakka, jolloin Yhdyspankki muutti tuohon viereiseen kortteliin. Muistona siitä, että rakennus valmistui pankkitaloksi, talon katolla on vielä tänä päivänä kyltti, jossa lukee Föreningsbanken i Finland.